Tämä on maatila. Ja nämä ovat eläimiä, jotka asuvat maatilalla. Kalkkuna. Heppanen. Hanhi. Tämä on traktori. Se ajaa töihin. Pitää kaivaa penkit ja istuttaa vihannekset. Kuorma-auto toi traktorille siemeniä. Hienoa työtä, traktori! Sadosta tulee hyvä. Voi että! Lehmällähän on tyhjä kaukalo. Tämä on säiliöauto. Se tuo lehmälle vettä. Voi hakea lähilammesta. Kiitos, säiliöauto. Nyt vettä riittää kaikille. Mutta ruokakaukalo on tyhjä. Traktori, katsohan ehtivätkö vihannekset jo kasvaa. Ei, niitä pitää ensin kastella. Säiliöauto, töihin! Oh.
Oho! Kasvoipa vihanneksia paljon, peruna. Tomaatit. Porkkana ja parsakaali. Traktori lastaa vihannekset kuorma-auton lavalle. Kuljetathan sadon äärimmäisen varovasti, kuorma-auto. Heppanen, talo tarjoaa. Tule sinäkin syömään, lehmä. Onpa maatilalla ihanaa!